Tervetuloa Saavutuspodcastin matkaan. Saavutuksen puolella meillä on tavoitteena tarjota sinulle uusia perspektiivejä, ajatuksia, unohtumattomia tarinoita sekä konkreettisia työkaluja, joiden avulla pystyt saavuttamaan unelmasi sekä asettamasi tavoitteet. Ole oman elämäsi kertoja ja valitse itse tarinasi suunta. Nauti matkasta! On vuosi 2020 ja pitkästä aikaa sain taas Aisaparin Joonas Harimaan mikrofonin ääreen. Aivan mahtavaa päästä Joonaksen kanssa jutustelemaan. Meillä on aika tärkeä aihe tässä, mutta ennen kuin me hypätään siihen, niin Joonas, mitä sulle kuuluu? Kiitos. Ihan äärettömän hyvää. Siis mä oon niin tota, jotenkin, tämä alkuvuosi on lähtenyt ihan älyttömän vauhdilla käyntiin ja jotenkin kun on uusia tavoitteita taas tälle vuosikymmenelle ja niin kuin tälle vuodelle, niin jotenkin tuntuu, että kaikki menee niin kuin, niin kuin pitääkin. Et menee ihan älyttömän hyvin ja ihan älyttömän siistiä päästä taas keskustelemaan sun kanssa. Et mun mielestä tämä podcastin tekeminen, tämä ei ole pelkästään sitä, että me luoda, tuodaan lisäarvoa muille, vaan mun mielestä tämä on siistiä, kun me kummatkin opitaan tästä, Ystävykset pääsee paasaamaan, niin mikäs tässä sen parempaa. Mutta sulle? mitä sulle kuuluu? Aina pitää vastata, että erittäin hyvää, vaikka haluaisin sanoa, että sattuu liittyen tähän päivän aiheeseen, mutta mä kuulun siihen ihmistyyppiin, joka vastaa aina, että erittäin hyvää, kiitos kysymästä. Jaan, jaan, jaan ympärilleni positiivista energiaa ja sitten kun sä poistut tästä puhelusta kanssa, niin sulla on hyvä olla, ei itketä ihan liikaa. Joo, mutta eikö yleensä ihmiset mahdollista päättää se, että miten menee ja mihin fokusoituu, niin se vahvistuu ja minkälaista perunapeltoa kylvää, niin sellaista perunaa nostaa. Just näin, meillä on tänään Joonaksen kanssa oikeasti aika diippi aihe, puhutaan ihmissuhteista surusta ja menetyksen käsittelystä. Tämä on mulle aika henkilökohtainen aihe tällä hetkellä. Katsotaan, miten syvälle loppujen lopuksi tähän aiheeseen paneudutaan, mutta me puhutaan nyt oikeasti meidän omista henkilökohtaisista ihmissuhteista ja kokemuksista ja vähän spekuloidaan tätä asiaa. Ja samalla käydään oikeastaan kuulumisia läpi, miten Joonas sanokin tuossa, että tämä podcast ei ole, ei ole meille pelkästään, miksi tätä nyt voisi sanoa jokapäiväinen tällainen toisten näkemiskanava, vaan oikeasti me luodaan tässä ihmis ihmissuhteita myös tätä kautta. Kyllä, juurikin näin. Ehkä mä lähden, lähden pohjustamaan tätä asiaa sillä, no ehkä me ei mennä oikeasti vielä siihen, siihen asiaan, mutta mä kysyn Joonas sulta, onko sua koskaan satutettu sellaisessa ihmissuhteessa, tai sanotaan ihan suoraan, että parisuhteessa, onko se satutettu? Öö, on, totta kai on satutettu. Et on, on, satutettu ja tota, öö, on petetty luottamus ja monella muullakin tapaa, tapaa niin kun satutettu. Ja olen myös itse satuttanut paljon, että olen ollut, en ole ollut niin, voisiko sanoa, kypsä tai tietoinen kaikista asioista, mitä, mitä olen tehnyt ja miten on toiminut. Että se on varmasti myös puoliso aikaisempia suhteita satuttanut ja varmasti myös ehkä nykyistäkin. Mutta mm -hmm. tota, on siis satutettu, totta kai. Varmasti kun kuuntelet tätä, niin sinuakin on satutettu, sinuakin on satutettu jossain suhteessa ja mä en usko, että sellaista suhdetta on, että missä ei olisi jotakin tai sellaista ihmistä ei ole varmaan olemassakaan, jota ei olisi satutettu. Mutta olen, olen ollut suhteessa jossain satutettu, ja olen myös ollut ihminen, joka on satuttanut. Ja, ja varmasti... me pysytellään nyt, pysytellään nyt vaan sillä alueella, että meitä on satutettu tunteellisesti. Mä en ole ainakaan fyysisesti koskaan satuttanut puolisoani, niin enkä tule koskaan satuttamaan, mä lupaan sen tässä. <sum> Joo, kyllä, siis nimenomaan tunteellisesti, ei niinkään, niinkään tota, fyysisesti. Ja... Täytyy vastata itse myös omaan kysymykseen. Myös minua on, on satutettu ihan lähiaikoina, mutta myös aikaisemmassa elämässä. Siitäkin on jopa lähemmäs kymmenen vuotta. sanotaan, että noin yhdeksän vuotta, kun mä ensimmäisen kerran oikeasti niin kuin petettiin ja eihän niitä asioita silloin osannut käsitellä yhtään. Ja onneksi, onneksi se suhde päättyy jo silloin saman tien siihen, että sitä siinä ei tarvinnut kärvistellä. Niin kuin sanoin jo ennen kuin laitettiin mikrofonit päälle, että mun luonteelle on paljon parempi se, että hommat kaatuu saman tien niskaan kuin että siinä olisi semmoinen kuukausien kitumisvaihe ja sä tiedät, no. että tämä tulee loppumaan, mutta kumpikaan ei uskalla lopettaa sitä suhdetta. Mun luonteelle se toimii, että se oikeastaan törmät siihen seinään ja se vaan sattuu hetkellisesti ihan järjettömän paljon ja sun on pakko käsitellä se asia tai kohdata se asia just niin kuin se on, eikä mitään muttia. Kyllä. Juurikin näin. Juurikin näin. Hyvin niinku huomaa myös susta niinku ihmisenä, että sä oot niinku sellainen, sellainen tyyppi, mitä me tässä ollaan keskusteltu, niin jotenkin niinku tulee esille se, että ihan sama minkälainen tunne on, niin aina pääsee eteenpäin ja tässä ollaan keskusteltu sun henkilökohtaisista asioista, en tiedä, miten paljon sitä haluat au aukastaa, mutta niin kun... se on mahtavaa, että sulla on kyky niin kun prosessoida se tavallaan ne tunteet, tunteet tota lävitse ja tavallaan myös päästään niin tavallaan irti siitä, mitä, mitä on tapahtunut ja hyväksyä se tilanne. Se on jotenkin mahtava piirre, sussa. aaron Haluaisin siis sanoa, näin julkisesti tämän. <laughs> ja Mä en, mä en vaan henkilökohtaisesti näe mitään muuta vaihtoehtoa kuin jatkaa eteenpäin. ja me, Mitä me nyt puhutaan tässä, tullaan puhumaan tässä seuraavien minuuttien tai tuntien aikana, niin tässä ei ole niin mitään oikeaa tai väärää. Me puhutaan vaan omista kokemuksista, omista ajatuksista ja miten me ehkä henkilökohtaisesti käsiteltäisiin näitä asioita. Me ei olla kumpujakaan mitään surun asiantuntijoita tai menetyksen asiantuntijoita tai psykologeja tai mitään tällaista vastaavaa, että ihan tällainen pikku disclaimer, mutta puhutaan kuitenkin omasta sydämestämme näitä asioita ja saattaa tulla tiettyyn pisteeseen asti henkilökohtaisuuksia, mutta ne ei ole mitään oikeaa tai väärää sitten tapaa käsitellä näitä asioita. Et mä oon esimerkiksi aika ö, erilainen varmasti monella tapaa kuin, kuin, moni muu, ja moni saattaa nähdä, että nämä mun, mun tavat käsitellä näitä asioita niin voi olla jossain määrin vääriä heittomerkeissä, mutta mä oon kokenut, että Tietyt asiat toimii mulla, joihin mennään vähän myöhemmin. Tämmöinen disclaimer tähän. Joo, hyvä disclaimer, koska jos sulla on, niinku, mäkin haluan heittää tähän samaan, samaan syssyyn tästä, tästä puheen olleen, jos sulla on valtava suru tai joku muu sellainen valtava tunne, ja sä et välttämättä ole etsinyt siihen, tai oot etsinyt, mutta et ole löytänyt siihen tavallaan käsittelytapoja, tai sä et ole ikinä oppinut, niin me jonkin ammattiautteen tai jonkun luokse ja keskustele niistä, ja hankittavalla apua, se ei ole häpeä, että kokee jotain ja itse ei pysty selvittämään välttämättä kaikkea. Niin se on mun tavallaan tällainen niin kuin, äh, ponnahduslauta tähän seuraavaan, seuraavaan juttuun. Todellakin, että hanki apua, jos, jos tuntuu siltä, että yksin et pärjää. Kukaan ei tässä maailmassa pärjää yksin. Aina pitää puhua, oli suru tai menetys, minkä tasoinen tahansa. Me nyt Pysytään todennäköisesti tämän podcastin aikana puhtaasti tunteisiin liittyvässä surussa ja parisuhteisiin liittyvissä jutuissa, että me ei mennä sinne kuolemaan asti ainakaan kovin, kovin syvällisesti. Ei mulla ainakaan tarkoitus sukeltaa ihan niin syvään päähän. Mutta tämmöisiä ihmissuhteisiin liittyviä tunteita, jotka sattuu todella paljon. Mä sanoisin, että pysytään, pysytään sillä alueella. Yeah. Tehdään näin, sopii hyvin. <tö> mä ehkä haluan, haluan, kuitenkin sen verran sanoa, koska mä oon julkisesti tästä Instagramin puolella heittänyt pikkusen storin. En, en mene hyvin henkilökohtaisuuksiin, mutta sanon, sanon semmoisen pikku tarinan tästä lähipäiviltä, joka liittyy tähän asiaan todella paljon, ja minkä takia me yleensä aloitettiin puhumaan tästä aiheesta. Ja todella moni, siis useat sadat ihmiset on lähettänyt mulle viestejä tähän aiheeseen liittyen ja pystyvät samaistumaan. Ja kaikille varmasti on tuttua kärsiminen tunteiden takia, niin kuin Joonaskin tuohon sanoi, että jokainen on varmasti tuntenut surua ja kipua ja menetystä ja näin poispäin liittyen tunteisiin. Ja tosiaan, Mua henkilökohtaisesti satutettiin tuossa viikko takaperin pahimmalla tavalla, mitä mulle on koskaan tunteellisesti tapahtunut. Iskettiin suoraan sanottuna puukko suoraan selkään, ja tähän ei voinut varautua millään tavalla. Ja siinä tuli semmoisia mm, ikäviä tunteita tietysti, ja suoraan sanottua mun luottamus petettiin ihan täysin, ja mä oon henkilökohtaisesti semmonen, että jos mua petetään parisuhteessa, mä luotan ihmisiin sataprosenttisesti, jos mä alan ihmissuhteita tai parisuhteita tai syvempiä suhteita ylipäänsä luomaan. Mä haluan luottaa ihmisiin sataprosenttisesti, ja jos sä menetät sen luottamuksen jonkun tommosen asian kautta, niin se luottamus ei koskaan palaa niin, että mä luottaisin sulhun sataprosenttisesti. Ja mä voin kertoa kohta, minkälaisia viestejä on saanut tai minkälaisia asioita ihmiset on nostanut tähän aiheeseen liittyen, mutta tästä me nyt puhutaan ja minkälaisia tunteita tämmöinen asia on mun kohdalla nostanut esille ja varmasti nostaisi myös varmasti kaikkien kohdalla jossain määrin. Onko sulla samanlaisia mm tapahtumia ehkä elämässä aikana. Pakko sanoa että tässä vaiheessa, että mä oon kateellinen Joonakselle, koska hän on, hän on nuori kaveri ja naimisissa sormus sormessa mä haluan päästä tuohon tilanteeseen kanssa, mutta nyt ei, nyt ei ikävä kyllä tämä aikaisempi tää suhde ei. nyt ihan tähän asti asti mennyt, että tota, nostan, nostan Oi, hattua ei, ei. tälle herrasmiehelle täällä mikin toisella puolella. No, kiitos vaan. Mun mielestä niin kuin, joo no, siinä ei mun mielestä osille silleen niin kuin välttämättä kaikille ihmisille se sormus sormessa oleminen ja muuta, niin ei ole se tärkeä juttu, mutta tota, se kysyi, että onko mulle käynyt joskus noin, niin on totta kai mm. käynyt ja o, olen, olen, kokenut samoja tunteita varmasti, mitä, mitä, monet monet muutkin ihmiset, eli hirveän pettymyksen, suruun, riittämättömyyden tunteita, sellaisia selviääkö, ahdistaa, masentaa, siis sellaisia niin kuin valtavia tunnekuormia, tunne, niin kuin just nimenomaan, niin jos ihmissuhde on loppunut. Ja tota, mulle oikeastaan, niin kuin aikaisemmin elämässä niin sä puhuit sitä, että sulle on sulle käynyt kans näin aikaisemmin, että sulla on tällainen pettämistapahtuma tapahtunut niin kuin aikaisemmin elämässä, niin esimerkiksi mulla, niin henkilökohtaisesti ei ole ollut itselläni toimintamalleja tai tapoja, että miten käsitellä sitä tunnetta, että se on ollut tavallaan sellainen hirveä tunnemöykky ja sellainen tunne, tavallaan tunne, sellainen epämääräinen tunne, ja oikein osannut sanottaakaan sitä, että mikä se tuntuu niin kehossa ja mielessä ja mikä pyörii, Et se on ollut sellainen niinku epämääräinen möykky ja sitten sitä on niinku ollut sen tunteen kanssa ja pyrkinyt tavallaan väistelemään ja ö, menemään sieltä, mistä, mikä tuossa jotain tyydytystä tai jonkinlaista nautintoa tai jotain muuta. Eli yrittänyt väistellä tavallaan niitä tunteita ja muita. Mutta sitten niin kun, nyt kun on elänyt sit pide, pidempään siitä, siitä, hetkestä ja tullut viisautta lisää ja on opetettu sellaisia tapoja mentoreitteen ja muiden, muiden, kautta, niin sitten on löytänyt sellaisia tapoja, miten käsitellä niitä tunteita ja miten niin kun päästä tavallaan niin kun kuiville jaloille, voisiko sanoa, litimärästä tota, niin, niin jotenkin, jotenkin näkisin, näkisin tavallaan sen, että, että jokainen ihminen, joka kokee tunteita, psykopaatti on vaikea to kokea tunteita. Tai Psykopaatit lukuun ottamatta. Ja sosiapaatit, niin on tota, niin hyvä niin kuin vähän tunnistella ja miettiä, että mikä tapaa sulle sopii kaikista parhaiten sen tunteiden käsittelyn kautta. Ja niitäkin on niin, kuin niin paljon erilaisia. Ja mitä Aaro just tuossa puhui, että oli, oli voimakkaita tunteita ja näin, niin mä haluaisinkin heittää sulle kysymyksen tähän heti alkuun. Että miten sä oot käsitellyt, mua kiinnostaa, miten sä oot käsitellyt suunnitelman tämänhetkisiä tunteita, mitä sulla on viikko sitten tapahtunut, sulla on käynyt iso muutos elämässä ja paljon tunteita, niin miten sä oot käsitellyt näitä tunteita? Mun täytyy mennä vähän, vähän taaksepäin ennen kuin mä hyppään tohon kysymykseen. Mä kerron sen verran, että Mä oon todella tarkka siitä, että ketä mä päästän mun elämään. Puhutaan siis ystävistä, kavereista ja vielä enemmän parisuhteesta. Mä teen todella tarkan sellaisen seulan pitkän tutustumisvaiheen ja oon niin satavarma siitä, että mä haluan tämän ihmisen mun elämään. Mä en, mä en lähe parisuhteeseen tunteet edellä, vaan järki edellä. Loppujen lopuksi, että siinä pitää tuntua kaikki oikealta ennen kuin mä oon valmis hyppäämään siihen. Ja sitten, jos mä teen sen päätöksen, että hei mä haluan olla tämän ihmisen kanssa vähän enemmän kuin kaveri, vähän enemmän kuin ystävä, niin silloin mä oon ihan täysillä mukana, mä oon valmis luottamaan ihan satasella, Siinä on tehty pitkä tutustumispohja, tiedän suunnilleen tässä vaiheessa ihmistä heittomerkeissä kaiken. Ja sitten tämmöisestä tilanteesta, jos, jos puukotetaan selkään, niin se sattuu todella, todella paljon. Sä oot nähnyt paljon vaivaa sen ihmissuhteen eteen, että sä oot ollut valmis hyppäämään ylipäänsä koko asia. Mulla tämä menee tälleen, että mä en, mä en ulkonäön takia esimerkiksi hyppää kenenkään kanssa yhtään mihinkään. Ja moni on tässä tilanteessa esimerkiksi sanonut, <lopit> että hei Aaro, nyt sun pitäisi hommata laastarisuhteita, sä oot kenet, kenet tahansa. Sitten mä silleen, että fuck ei. Tähtäen. en varmasti hommaa. Että tota, se ei ole mun tapa, tapa toimia, mutta mennään siihen sun, sun kysymykseen. Muotoiletko sen, tai sanotko sen vielä uudestaan? Mitä mä oon käynyt läpi tässä, vai mikä se öö, Niin, se kysymys oli, oli se, että kun sä oot nyt käynyt tällaisen vahvan tavallaan luottamuksen pettämisen ja kaiken ton läviten, niin miten sä käsittelet sitä tunnetta, minkä sä tällä hetkellä tai viikko sitten, kun se tapahtui, niin miten sä käsittelet sitä tunnetta? Se on se kysymys. Suurin tunnehan tässä oli pettymys, koska mä en todellakaan odottanut, että tämä ihminen voi tehdä näin. Tietenkään, kenenkään ei voi ehkä silleen tuhat prosenttisesti luottaa, mutta kuitenkin haluaa ja ihmisiin pitää luottaa ja sen, sen jälkeen, kun tapahtuu jotain tuollaista, niin suruhan siinä on totta kai se päällimmäinen tunne ja miten mä lähden käsittelemään asiaa tässä elämäntilanteessa, niin mä haluan kokea sen kivun ihan saman tien, siis tämä tää hommakin oli eteni vähän silleen, että mä halusin tuntea sen kivun niin syvästi kuin vaan mahdollista, että mun on helpompi päästä tästä ihmisestä irti. Mä en halua jättää mitään kysymysmerkkejä siihen, että voisiko tämä toimia, voisiko tehdä jotain toisin. Mä en halua jossitella mitään, mä haluan, että se sattuu niin paljon kuin mahdollista. Vähän sellainen masokistinen lähestymistapa. Et mä oikeasti otin selvää ja kysyin kaikki ne kysymykset, mitä mä halusin kysyä, että Mua sattuisi, ihan suoraan sanoen sattuisi niin paljon kuin vaan mahdollista, että mun on helpompi päästä tästä ihmistä irti ja tehdä se ratkaisu, että ei vitsi, että nyt on pakko vaihtaa suuntaa, keskittyy, keskittyy eteenpäin menemiseen. Mä oon henkilönä semmonen, että mä aina katson tulevaisuuteen ja mä en oo valmis, Tämä on vähän niin kuin päätös, että mä en oo valmis tässä iässä hajoamaan ihan täysin, jos joku satuttaa mun tunteita tolla tavalla. Ja se on todennäköisesti se isoin asia, että mä etin siitä asiasta vaan niitä hyviä, hyviä puolia ja siitä, niitä oppeja, mitä se suhde on antanut ja pyrin tekemään itselleni selväksi, että miksi se päättyi ja mitä mä en halua tulevaisuudessa nähdä ja se, että henkilökohtaisella tasolla Mä oon siitä sataprosenttisen varma, että tämä tulee tapahtumaan uudestaan. Siis tämä tunne, että sä pystyt luottamaan johonkin näin paljon ja tuntee sitä iloa ja nautintoa ja mitä ikinä suhteeseen liittyykään. Mutta mä, mä niinku luotan tulevaisuuteen. Mä en ole valmis kylpemään siinä surussa kovin kauan. Mä oon valmis kohtaamaan ne tunteet, mä otan ne vastaan, mä pyrin omalla kohdallani käsittelemään ne mahdollisimman hyvin, mä puhun niistä ystävien kanssa niin kuin nytkin ja puhuttiin ennen tätä podcastia ja sitä kautta lähden rakentamaan sitä, että hei, tämä oli ihan oikea ratkaisu. Kaikki tapahtuu meille käytännössä sen takia, että me opittas. Ei sen takia, että me ansaitaan jotain tai miten se nyt muotoilisi sen asian. Kaikki tapahtuu meidän takia, sanotaan näin. Et kaikki mitä sun eteen elämässä tulee, on se nyt parisuhteet tai minkä tahansa muun kautta tuleva kipu, niin se, se, on, se käy niinku tarkoituksella. Sanotaan näin. <laughs> Tällainen lyhyt selitys. <laughs> Kyllä. Sun, niin huomaa niin tavallaan tuosta, mitä sä vastasit, niin eli sulla on siis sellainen ajattelumalli että kaikki, mitä elämässä tapahtuu, niin opettaa jollakin tavalla. Eli että se ei olekaan sellaista uhriutumisajattelumallia, että nyt mulle kävi näin, koska mä olen huono ihminen, ja nyt mä en ole mitään enää. Vaan mit mitä mä niin kun niin kun huomaan tuosta, niin että sulla on sellainen ajattelumalli, siis, eli, eli sä haluat oppia siitä asiasta jotakin, eikö niin? ymmärsikö mä ihan oikein? Ehdottomasti. Joo. Tämä on, tuo on niin kuin ihaltavaa, ihaltavaa, ja mun hienoa. Tämä on opittava tapa mun mielestä. Tämä, on, tämä on mun mielipide, koska mä itse olen ollut aikaisemmin elämässäni sellainen uhriutuja, että nämä tunteet nyt on ja näistä ei pääse mihinkään. Ja voi että seltä, että kun elämä on nyt tällaista. Mutta sitten itteensä, niin kuin sanoa kehittämällä ja itteensä tutustumalla, niin, niin pystyy sitten myös tuollaisen niin ajatusmallin oppimaan. Että ei varmaan sullekaan niin kuin ihan itsestä ole tullut, no, tullut tuollainen ajattelumalli, että nyt, nyt näin tapahtuu ja mun pitää oppia tästä. Vai onko se tullut niin kuin ihan itsestä? Onko se silloin, kun sä oot ollut neljävuotias, niin onko sä ollut silleen niin kuin valaistanut superolento täällä ja ajatellut, että no niin, että elämä vaan tapahtuu ja elämä on? No ensinnäkin mä en muista mitään alle 15-vuotiaasta, mutta ei todellakaan ole sisäänrakennettu mekanismi, tuommoinen reagointitapa, että se on ihan opittua. Sanotaan, että kirjat ja kirjallisuus on todella isossa osassa siihen, että miten mä pystyn reagoimaan tällä tavalla tällaiseen asiaan, että mä en anna niiden tunteiden kuitenkaan sitten niin vahvasti painaa mua ja mulla on tosi paljon erilaisia ja mä tiedän millä asioilla mä saan omat ajatukseni silleen hyvässä mielessä eteenpäin. Esimerkiksi mulle luonnossa oleminen, järvenrannassa istuminen ja kaikenlainen sellainen kevyt liikunta, mä saan todella paljon paremmin käsiteltyä ne asiat itteni kanssa. Esimerkiksi viimeisen Viikon aikana mä oon varmaan joku 10 tuntia pyörinyt tuolla metsissä yksiksen ja miettinyt oikeasti tätä asiaa. Mä en, oo, mä en oo silleen kierrellyt tai kaarellut niiden tunteiden kanssa, vaan oikeasti mennyt suoraan päin ja yrittänyt käsitellä sen mahdollisimman nopeasti. Musiikki auttaa tietysti, mutta mä en boostaa sitä surua sillä, että mä jäisin omien ajatusten kanssa tänne neljän seinän sisälle, koska silloin ne seinät kaatuu oikeasti päälle. Jos sä et ole tehnyt mitään väärää, niin ja oot vähän siinä mielentilassa, mitä säkin sanoit, että oot sellainen uhriutuja tai syytät itseäsi jostain, niin silloin ne neljä seinää on pahin vihollinen, mitä, mitä, sulla on täällä. Sun oma mieli ne neljä seinää, että älä, älä todellakaan yksin taistele niitä neljää seinää vastaan. Ja sitä mä oon yrittänyt välttää ihan niin kuin viimeiseen asti, että mä sitten jotenkin, jotenkin johonkin muuhun paikkaan. Kävelylenkit, pitkät kävelylenkit on todella, todella tehokkaita ja se piti sanoa, että musiikki auttaa, mutta mä en boostaa sen musiikinkaan kautta sitä surua, että mä en kuuntele mitään surumielisiä biisejä, vaan sellaisia, jotka vahvistaa sua. Ehkä ne saattaa laulaa jostain parisuhteesta tai jotain, mutta niissä on sellainen sanoma, että sä et voi rikkoa mua käytännössä. Sillä sä puustat omaa niin kun, mielen lujuutta sillä, että hei sä teit musta vahvemman nyt, kiitos. Et kiitos kun satutit mua näin piip paljon. <laughs> sä teit musta niin kun, just luodin kestävän tai jotain tällaista. Semmoisia biisejä mä kuuntelen paljon. Mulla olisi siis mulla olisi siis todella Onko pitkä soitto. ois, olisi Ois, tosi pitkä viisi niin valikoima tähän antaa, mutta... No, tästä niin ulkomuistista muutamia. No siis toi, just toi luodin kestävyys, Bulletproof, Godsmackin biisi, sitä on tullut kuunneltua, kuunneltua kyllä aika ripiitillä. Mutta wow. Se, mä, tiedän, mut mä, tiedän, että joo ihan oikein. mä, mä tiedän, että Todella mahtavaa miten se toimisi mulla, jos, jos mä kuuntelisin jotain surullisia biisejä, niin sehän vie mut sinne syvemmälle sinne negatiivisen ajatteluun ja itsensä, itsensä syyttämiseen. Mä en todellakaan halua sitä. Mä haluan päästä tästä mielentilasta, ajattelumallista, surusta yli niin nopeasti kuin mahdollista, vaikka se joistain kuulostaa tosi tyhmältä, että miten sä niin suoraan käyt sitä päin ja mahdollisimman nopeasti haluat siitä tilanteesta päästä yli ja aika parantaa ja näin poispäin tällaista kliseetä, mutta mun mielestä joo, aika on hyvä, hyvä apu siinä, mutta jos sä et käsittele niitä tunteita, niin se aikakaan ei paranna sitä asiaa koskaan, et se voi, voi tulla vuoden päästä, kahden vuoden päästä eteen seuraavassa parisuhteessa eteen, jos sä et koskaan sitä <kohdalla> kohtaa sitä tunnetta, et mun, mun toimintamalli on se, että mä haluan tuntea ne kaikki tunteet ihan niin kuin tässä ja nyt, että mun ei tarvitse tuntea niitä enää ikinä uudestaan. Tuo ihan älyttömän tämä pointti, minkä sä sanot, että kun mulla on paljon äh, ollut asiakkaina sellaisia henkilöitä, jotka on useita vuosia saattanut vetää niin kuin, tunteita sisään silleen, että ne niin kuin, tulee toi tilanne, niin ne nielasee näin. Ja sitten, no, ei tässä mitään, että jatketaan eteenpäin ja ei tässä mitään. Ja jätetään niin kuin, niin kuin sinne pinnan alle niin kuin kytemään. Se on vähän niin kuin sellainen kytevä pommi, että se räjähtää hetkenä minä hyvänsä. Että tavallaan toi, mitä sä teet, niin mä, mun mielestä se on mahtavaa, että tekee sen noin, ja se vaatii niin kuin toki sitä, että uskaltaa kohdata tunteita. Tota, mun mentori sanoi joskus näin, että tunteet on vain tunteita. Että on olemassa <laughs> se sanoo, tämä on nyt aika Radikaalisti sanottu ja provosoivasti sanottu. Eli että jos on vihan tunne, jos on vaikka surun tunne, ja sitten vaikka ilon tunne, niin ne on kaikki tunteita ja sä vaan tunnet, että sä oot elossa, hmm. jos sä tunnet noita. Niille, ne ei, mikään niistä ei ole hyvää, niistä mikään ei ole huono, me ei ole negatiivisia tai positiivisia tunteita. Ihmis mieli helposti niin lähtee tavallaan tekemään sellaista niin kate, korisointia siihen, että mikä on hyvä ja mikä on huono, mutta tavallaan se, että ne on vain tunteita, ja sitten just tuo, että menee niin kun tunnistaa sen tunteen, ja että okei, nyt on surua, ja menee sinne vaikka metsään, sulla oli metsä, niin menee sinne metsään, ja on niiden tunteiden kanssa hetki. ja Mun mielestä se niin kun, toi on mahtavaa, mitä sä teet, koska niin kyllä tuo tunnistaminen ja on tosi tärkeässä roolissa siinä, että jos tuntee jo tosi vahvoja tunteita, niin että tietää, mitä ne tunteet on, onko se ne surua tai mitä ne ikinä onkaan, mutta se on pahinta, jos se jää sellaiseksi hirveäksi möllykäksi sinne sisimpään ja sitten ei oikein, se on sellainen epämääräinen tunnetila, että ei osaa niin tavallaan tiedä oikein, että mikä oikein itsellä on, mutta tuntuu niin kuin paljon erilaisia tunteita, mutta ei pysty sanottaa sitä, että se pelkästään, että kun sanottaa, niin se helpottaa sitä olotilaa itsessään. Niin mun mm. mielestä on niin kuin hienoa, että sä oot tehnyt tuota, tuota puolta. Ja tällä kun Suomessa eletään, niin on vähän sellainen tabu, että miehet puhuu tunteista, Sitä on niin kuin tosi moni mulle sanonut, että vitsi miten rohkeeta heittomerkeissä. Mies puhuu noin avoimesti tunteista, Mun mielestä siinä ei niin ole mitään rohkeeta, vaan se on todellakin semmoinen asia, mitä... Jokaisen pitäisi harrastaa siis tunteista puhumista. Ehkä se on tavallaan vahvuus, että sä osaat pukea sanoiksen, että mitä sä tunnet, mutta mun mielestä se on jopa pelkurutta, että et sä puhut niistä tunteista, että mitä sä tunnet. Mutta ei jos se käännet... niin kuin... niin ja sitten tässä tulee ongelmaksi se, että kun ei meitä niin kuin, harvoin meitä opetetaan puhumaan tunteista. Että niin kuin, että sitten sit niin kuin täytyy opetella ihan, jos niin kuin missään ei ole käyty vaikka, tunteita läviteet, että minkälainen on suru tai ilo tai minkälainen on riittämättömyys, minkälainen on pelko kuolemasta tai pelko siitä, että menettää ja onko rakkauden menettämisen pelko tai joku. Jos kukaan ei opeta sitä, että miltä ne tunteet tuntuu, joku häpeänkin tunne, niin sitten sitä on ihan niin kuin kysymysmerkkinä aina niiden tunteiden äärellä, että hei, että mulla on taas niin kuin tosi, to tosi, outo olo, että no, meenpä nyt treenaamaan ja käytän tämän energian nyt johonkin, että saan tämän tunteen takaisin piiloa. Että tavallaan, että sekään ei tavallaan, niin kuin, sit kun ihmiset sanoo, tota, että ne on tosi rohkeita, että tämä siis mun mielipide, että jos ihmiset sanoo, että toi on tosi rohkeita, että sä uskallat puhua niistä tunteista, niin se voi johtua ehkä myös siitäkin, että ne ihmiset ei välttämättä itse tiedosta, että mitä tunteita siellä pinnalla on, tai sitten ne kokee niin vahvana sen, ja sitten ne yrittää tavallaan niin kuin vetää se niinku takas sisään, että enää nyt hitto vielä nouse sieltä, että niinku mene takas sinne ja pysy siellä ja näin. Mm, mä olen paljon mm. kysynyt vanhemmilta ihmisiltä, juttelin tuossa viime viikolla sellaisen 60 naisen kanssa ja tota, hän sanoi mulle, mulle, näin, kun mä puhuin, puhuin tota, meditoinnista, että mä oon meditoinut useamman vuoden peräjälkeen ja että tänäkin aamuna itkin kuin pieni lapsi, kun tuli surun tunnetta, sur, esille ja sitten, niin kuin sanoin näin avoimesti siinä keskustelussa, ja, että tota, näin tapahtui ja nainen katsoi silleen, niin kuin hämmästyneenä, että oikeestiko, että sä oot niin kuin itkenyt aamulla, että sinä itkenyt aamulla. Että ei hän uskaltaisi mennä niin kuin, kaivelemaan pintaa syvemmälle, että siellä on niin kuin, ihan valtavasti varmasti sellaisia asioita, <laughs> mitä hän ei halua nostaa. Niin, niin tavallaan mm. sekin, että tässä niin kuin, mulle vahvisti se ajatus siitä, että välttämättä ihmiset ei halua nostaa niin tavallaan kaikkea sitä kaikkeista suoraan sanottuna ja anteeksi kielenkäyttö paskaa sieltä pinnan alta. Mm. Ja sen takia se on niin rohkeeta, että sano tästä, koska sä nostat sen tavallaan esille, sen millä susta tuntuu, niin mä myös ymmärrän sitä puolta. Kyllä. Mutta Mut mun mielestä pitäisi olla myös standardi, niin kuin sä sanoit, että pitäisi, pitäisi uskaltaa puhua tunteista ja pitäisi puustua niin ole raakana tavallaan oma itsensä just niiden tunteiden kanssa. Jos tuntuu niin kuin ahistukselta, niin sano se ääneen, vitsi mua nyt ahistaa tai mua itkettää ja mulla on huono olo. Tai sitten toisinpäin, että vitsi mä oon iloinen tai mä oon onnellinen ja niin kuin tällaisia tunteita niin kuin sanottaa, koska se niin kuin pelkästään, toki ihmiset aistii niin kuin tunnetiloja, kaikki meistä aistii ite, erilaisia emootioita, että jos sä meet johonkin tilaan X, missä on kolme henkilöä riidellyt keskenään ja sä meet siihen neljänneksi, niin kyllä sä aistit sen, että ei vitsit, nyt, nyt mä oon vähän väärässä paikassa. Niin, niin mm. sit, jos osaa sanoittaa sen, niin sitten välttämättä kun kaikki ei tiedosta tavallaan sitä, että nyt on tietty tunnetila, se emootio siellä, ja ei välttämättä tunnista, mutta tulee vähän outo olo, ja huomaa, että reagoi sillä tavalla. Mutta sitten jos sanottaa, niin se helpottaa myös kaikkien kanssa kommunikaatiota. Ja sitä kommunikoitia niin muiden kanssa. Että jos puoliso tulee just vaikka vihaisena kotia, niin puoliso aistii sen, että puoliso on vihainen. Mutta sitten jos se vaan murahtelee siellä jossakin ja on vihainen ja ei sano sitä ääneen. Niin, hmm. Ja sitten vielä toinen kysyy, joka ei ole vihainen puoliso toinen puoli siitä puolisosta, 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 puolisosta. <tos> <tos> kysyy sieltä, että mikä on, niin sitten saattaa niin kuin ärähtää ja sitten saattaa tulla siitä sellainen niin kuin konfliktitilanne. Mutta sitten jos osaisi sanoa, että no, vitsit on ollut huono päivä töissä, on ärsyttänyt koko päivän. niin sitten toiselle tulee heti ymmärrys siitä, että okei, okay, mikä sillä on, että se ei olekaan, koska ne tunteetkin tavallaan peilaantuu, peilaantuu toisiin. Mistä tämä nyt taas lähti? <coughs> siitä, että tota, niistä tunteista pitäisi pystyä puhumaan. Niin, niin... Kyllä Toi, toi mitä sä sanoit, että toi tunteiden sanottaminen, niin eihän sitä välttämättä tarvi ääneen joka kerta sanoa, mutta se, että vaikka kirjoitat sen Ei. ylös, niin se auttaa todella todella paljon, että sä jäsentelet sen asian, että miltä susta oikeasti tuntuu, koska suruhan, mä tiedostan itse henkilökohtaisesti sen, että minkä takia... Mm, Mä haluan puhua niistä tunteista ihan saman tien, koska ne tulee sattumaan sitä kauemmin, mitä kauemmin sä oot niistä hiljaa ja yrität niistä yksin päästä eroon. Ja ne tulee aina eteen jossain tilanteessa, jos sä et käsittele niitä kunnolla. Ja suru on yhtä lailla sellainen tunne kuin ilokin, että se pitää tuntea. Et mitä Joonas nostikin tuossa, että suru on merkki siitä, että sä oot elossa. Jos, jos, sä pystyt tuntemaan tunnetta suru, niin se tarkoittaa sitä, että sä olet elossa ja se on sellainen tunne, mikä niin kun on yllättävän hieno sitten loppujen lopuksi, Et sä pystyt tuntemaan ylipäänsä surua siitä, että sua sattuu tai joku kuolee tai mistä nyt ikinä voitkaan surua tuntea, mutta se, että sen tunteen käsittelee jossain määrin tehokkaasti, niin siitä on aina sulle hyötyä. Et sen mä niin kun henkilökohtaisesti tiedän, että se on niin pakko tehdä. Sitä ei pääse mihinkään ja mä henkilökohtaisesti teen sen mieluummin nyt enkä, enkä vuoden päästä. Ja ehkä siinä matkalla satuta vielä jotain muuta niiden omien käsittelemättömien tunteiden kautta, mikä ei todellakaan ole hyvä asia. Ja se, että surun käsittelystä, jos puhutaan, niin mä voisin nostaa tähän, tähän, vaiheeseen nyt muutamia ihmisten ajatuksia, mitä ne mulle on kommentoinut tähän, tähän tilanteeseen, mitä mä nyt oon ihmisille kertonut, niin sieltä on noussut viisi sellaista suurinta, mitä todella, todella, todella moni on kokenut samanlaisessa tilanteessa ja miten ne on reagoinut siihen, niin ensimmäinen asia on, että kyynistyy tunteille ja ylipäänsä kaikelle, mitkä liittyy tämmöisiin syvempiin ihmissuhteisiin, että sä et ole valmis enää antamaan ihmisille tilaa tai et koe jotain merkityksellisyyttä tai jotain vastaavaa, että kyynnistyt ylipäänsä kaikkeen tämmöiseen asiaan liittyvään ja mun mielestä se on sellainen asia, mitä kannattaa välttää, koska mä en näe kyynisyydessä itsessään mitään sellaista voimaannuttavaa, että minkä takia siitä kannattaisi pitää kiinni. Ja Joonas pääsee kohta vastailemaan omalta osaltaan voit kerätä ajatuksia, mutta mä luettelen nyt vielä nämä loputkin, mitä on esimerkiksi eron jälkeen ihmiset kokenut. Toinen on sellainen, että kovetetaan oma sydän tunteelta, että tehdään sellainen suojamuuri eikä päästetä ketään lähelle, Kolmas oli se, että käytännössä menetetään luottamus kaikkiin ihmisiin yhden ihmisen takia. Sitten tuli sellainen, että ei uskota enää siihen, että se oikea voi joskus löytyä. Ja Joku multa varmasti puuttuu tästä, mutta ehkä se, ehkä se tulee vielä. Mutta nämä ehkä oli ne pääteemat. Mitä tuolla kyynisyydellä tarkoitetaan? Tarkoittaako sitä niin kuin, että mitä se sinun mielestä tarkoittaa, että tiedät paremmin, kun sä oot keskustellut asiasta? Niin... No kyynisyyshän tarkoittaa käytännössä jotain välinpitämättömyyttä tai sellaista, että miten ihmiset on omissa tarinoissaan nostanut esille. Mä en nyt kehtaa mitään tarinaa lukea tuosta ääneen, mutta ei käytännössä anneta kenellekään mahdollisuutta tai pystytä nauttimaan esimerkiksi jostain muiden ihmisten seurasta enää sen takia, kun itseä on joku satuttanut. Vähän niin kuin, niin, silleen, silleen ihmiset sen selittää, että kyynistyy elämälle tai parisuhteelle tai niin kuin suhteelle ylipäänsä, että ei olla valmiita, valmiita niin kuin välittämään. Ymmärrän, ymmärrän. Sehän on, tota, mitä on itse huomannut omalla, oman kokemuksen kautta ja myös asiakkaiden kautta, että se on yleensä sellainen, tai mitä on asiasta keskustellut, niin mun käsitys on, on se, että tämä voi olla ihan täysin väärä. Että jos kyynistyy tai tulee sellainen, että luottamus puuttuu, niin se on yleensä sellainen reaktio, defenssi, niin kuin mieleltä, ettei halua tavallaan enää, että satutetaan. Mm, et, just näin. Et pyrkii, pyrkii siihen, että vetää sen koppakuoron, koppakuoron, Kilpikor... <tosilut> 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 Kilpikonna. ja aika sama asia, mutta kilpikonna puolustuksen tavallaan ja sitten, mm. ei päästä tavallaan ketään niin kuin siihen. Ymmärrän, ymmärrän. Mm. Mä oon henkilökohtaisesti miettinyt näitä asioita <tosilut> viimeisten päivien aikana tosi paljon syystä ja nämä asiat, mitä moni ihminen Nosti esille, niin kaikki on sellaisia, mitä mä jo yksin ajatellessa tiedostin, että mä en halua, että mulle tapahtuu näistä mitään. Ja mä tiedostan sen, että yksi ihminen ei todellakaan määrittele mun elämässä niiden loppujen tulevien ihmissuhteiden kohtaloa. Mä oon valmis luottamaan ihmisiin, kävi miten kävi, vaikka luotin tähänkin henkilöön ihan sataprosenttisesti ja luottamuspettiä niin on käynyt aikaisemminkin elämässä, kuten tuli mainittua, mutta mä en perusta sitä mun uskoa yhden tai kahden tai kolmenkaan ihmisen teoille, vaan jokainen on yksilö ja saa sitten itse henkilökohtaisella kyvyllään näyttää sen, että on luottamuksen arvon ja sitä ei helpolla saa, mutta sen kun menettää, niin sitten se on menetetty ja sitten onnea, onnea elämään siitä eteenpäin. Mutta nämä kaikki asiat, mitä mä mainitsin, niin itse en halua kyynnistyä. Mä haluan tuntea ne kaikki tunteet. Mä oon valmis antamaan itsestäni yhtä paljon ja enemmän seuraavassa suhteessa. Ja... Niin, Aaro, otan... nyt on hetkellä sinkku, niin kaikki <gustus> sporttiset mimmit joo, Oottakaa ottakaa yhteyttä. Ottakaa, ottakaa yhteyttä. Joo, mutta ei, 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 mitään tota laastarisuhteita sitten, että tämä vaatii sen vaiheen, että tota, siinä mielessä ei mitään suoria ehdotuksia, se on noulistalle suoraan. Pano. mut, mut, mut. Oikeasti siis noin kaikki tuommoiset, mitä nostettiin esille, niin ne aika negatiivisia asioita ja mä, Henkilökohtaisesti ainakin pyrin välttelemään niitä todella paljon, mutta mä ymmärrän ihan täysin, että minkä takia tuommoisia reaktioita tulee ja voi tulla. Me voitaisiin tähän välin tota, puhua vähän noista vaiheista. Me ollaan surusta nyt puhuttu tässä, mutta me ei olla puhuttu siitä, että miten se, miten se toimii. Me ollaan etitty, etitty tähän yhdessä tällainen lähde missä on neljään eri vaiheeseen isketty surun, surun kaava tämmöisenä prosessina, ja mitä mä nyt on tässä katellut tätä, niin aika, aika osuvia on, Et en, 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 väitä yhtään vastaan. Et ensimmäinen vaihe surussa olisi shokki, ja niin kuin tässä munkin henkilökohtaisessa tapauksessa, niin se tuli oikeasti kirkkaalta taivaalta, tippu niskaan ja sitä ei pystynyt ennustamaan yhtään yhtä mitenkään ja se on varmasti hyvin yksilöllinen asia, että miten siihen reagoi, toiset suuttuu, toiset satuttaa kostoks, mä oon henkilökohtaisesti semmonen ihminen, tässä nyt tulee tosi paljon tällaista omaa, omaa spekulaatiota ja Ihmiset saa jonkinnäköisen kuvan musta tätä kautta, mutta mä en ole hyvä tappelemaan, mä en halua kantaa ketään kohtaan kaunaa, mä oon tosi nopea heittomerkkeissä antamaan anteeksi, mä en huuda, mä en, mä en muista, että mä olisin ikinä huutanut surusta tai kenellekään vihasta. Et mä oon tosi sellainen clean-tappeli, sanotaan tälleen. Totta kai mua sattuu ja mä näytän sen tunteen ja mä oon tunteellinen niin, että kyllä uskallan itkeä ja näyttää sen, että sureen ja koskee ja pettyin, mutta mä en, mä en nosta ehkä siitä niin suurta myrskyä, mitä jotkut saattaa tehdä. Ja tuossa shokkivaiheessa, niin to, tosi yksilöllistä shokkivaiheen kestäminen. Ja toisilla se kestää kauemmin, kaikki käsittelee pikkusen eri tavalla, koska eihän siihen voi varautua mitenkään, mutta henkilökohtaisesti miten sanoin, on tullut siihen lopputulokseen, että mieluummin mä juoksen tota seinää päin suoraan, kun että se <coughs> tulisi semmoisen kuukauden mittaisena kipuna ja se on ennustettavissa, että mieluummin käsittelen sen asian mahdollisimman nopeasti ja jatkan elämää ja on tuhlaamatta aikaa niin yhtään enempää. Et mieluummin, mieluummin, näin, mä ottaisin mieluummin tämän vaihtoehdon, todennäköisesti, vaikka saisi valitakin. Et satutaan vaan suoraan ja jatketaan elämää. Kiitos yhteisestä ajasta ja näin poispäin. Toinen vaihe. Haluatko Joonas kertoa tämän? No se on tota, reaktio tietenkin. Mä Tätä... vähän itse asiassa kerroinkin jo, miten mä tähän reagoin, mutta jokainen reagoi hyvin eri, eri tavalla. Me ollaan niin erilaisia reagojia. Mä, mä oon monessa asiassa niin hyvin tunteellinen, ja siitä olen jossain, niin kuin joskus olen ollut silleen, että nollasta sataan, niin kuin sadasosa sekunnissa, ja sitten lähtee ärpäät, ja en, mm. en, kai, niin kuin, en välttele huutamista, näin, <laughs> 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 mutta ö, tunteiden opiskelu ja sellaisen oman tutkimisen ja meditaation ja tunnetekniikoiden avulla sitten on oppinut, että pystyy itse valitsemaan sen tunteen, niin nyt en ole viimeiseen seitsemän vuoteen huutanut kuin kuuteen vuoteen. Hmm. Mutta joo, toinen vaihe on reaktio. Se on, vaihtelee myöskin, myöskin tota ihmiset toiseen ja tätäkin pystyy harjoittelemaan. Eli tunnistamaan sen, että mikä aiheuttaa sen tota, reaktion ja miten sitten reagoida siihen. Ja tässä on, hmm. puhutaan tota, Meditaatiossa varsinkin, niin meditaatioavulla pystyy niinku sitä reaktioaikaa, että siihen tulee sellainen pieni, tavallaan kun tapahtuu joku tilanne ja sitten sinne välissä on sellainen pieni aika ja sitten on teko, oma tekeminen tai se reaktio, niin sitä aikaa pystyy pidentämään monella eri tapaa, mutta tota, sitten tulee reaktio. Mm. Mä en ole ikinä ollut mekanismiltani sellainen huutaja. Mä en... Mä en todellakaan ei muista, että mä olisin, milloin viimeksi mä olisin huutanut. Varmaan joskus lapsena. Mutta tämäkin on varmaan, mä väitän näin, että nämä tavat reagoida juttuihin niin on opittuja. Tai ainakin itselläni on ollut hyvin opittu, että jos, jos tota kotona tai jossain muualla on nähnyt mallin, että huudetaan ja kiukustutaan tai mennään niin vastakkain, niin sitten se toimit silleen varmaan tulevaisuudessakin ennen kuin sä kyseenalaistat sen ja muu, niin kuin Lähdet haastamaan sitä ja muuttamaan sitä tapaa. Mutta toinen reaktio, se on niin surun no, toinen vaihe. Kyllä, varmasti. Tässä puhutaan, että viikoista kuukausiin kestää. Kolmas vaihe on käsittely. Miten käsittelet surua ja miten loppujen lopuksi lähdet työstämään sitä? Tuossa kakkosvaiheessa oli itse asiassa se, että siinä vaiheessa on tarve puhua asiasta, mutta mennään tähän kolmoseen käsittelyyn, niin tässä siitä ehdottomasti niin kuin kannattaa puhua, ja mitä itsekin tein, niin en mä näistä vaiheista mitään silloin tiennyt ennen tätä podcastia, mutta tässäkin oppii uutta, mutta mä tietoisesti haluan sanoa ne asiat ääneen jotain kautta, mä puhuin serkuille, kavereille, kerroin suoraan sen tarinan, että miten, miten homma toimi, ja sitä kautta sä saat omista ajatuksistasi paljon paremmin kiinni, plus sitten se, että jos mä jättäisin sen tarinan vaan oman pääni sisälle ja yrittäisin täällä neljän seinän sisällä käydä niitä asioita läpi, niin se tarinan käsittely on hyvin yksipuolista ja sen takia mä ainakin henkilökohtaisesti koen, että se kannattaa jakaa eteenpäin, koska sieltä aina tulee uusia näkökulmia ja perspektiivejä siihen aiheeseen ja sitten sä saat semmoisia aha että ei, kyllä, se on oikeasti just näin. Niin kuin Joonaksenkin kanssa ennen tätä podcastia puhuttiin, tämä asia käytännössä halki. Joonaksella oli siihen omat, omat perspektiivinsä ja sain siitä kiinni ja sen takia taas kerran tästä puhutaan, että tästä pääsis mahdollisimman nopeasti irti käytännössä. Sitä mä haluan. Ja pakko, pakko tuohon reaktioon nostaa sen verran, että vaikka mä en ole huutaja, siis tuohon kakkosvaiheeseen <lipopți> vähän palataan, että mä oikeasti on kiroillut viimeisen viikon aikana enemmän kuin <lipopți> viimeisen kymmenen vuoden aikana sille, että se tuli oikeasti sille, että anteeksi kielenkäyttöni mutta mitä vittua just äsken tapahtui, <lipopți> <lipopți> että tapahtuuko toi oikeasti mulle, Miten, miten toi vaan voi tapahtua, mutta hyvin realistina sitten, sitten siirtyy asiassa eteenpäin, että niin se elämä vaan toimii, tällainen hyvin klisee, mutta elämä tapahtuu, elämä satuttaa silloin, kun sä sitä vähiten odotat ja yhtä hyvin joku olisi voinut kuolla ja satuttaa sitä kautta sitten, mutta niin se, niin se menee ja se on pakko ottaa, asia on pakko ottaa sellaisena kuin se on, sitä on turha lähteä muuntelemaan tai kertomaan tarinaa jotain muuta kautta, vaan ihan suoraan ottaa siitä tunteesta kiinni ja siitä asiasta, että miten se oikeasti meni ja miten tästä pääsee eteenpäin. Ja puhuminen todellakin auttaa. Se on se ensimmäinen vaihe, mitä itse ainakin lähtisin tekemään. Näytä tietysti, Tunteiden kautta itket yksi, itkeminen auttaa, sitä ei todellakaan kannata pidätellä, helpottaa, helpottaa tosi paljon. Mutta puhuminen, mitä enemmän asiasta puhuu, niin sitä selkeämpi siitä asiasta tulee ja sitä paremmin sä saat jäsenneltyä sen koko, koko homman ja pystyt keskittymään niihin tärkeimpiin asioihin ja näin poispäin. Kyllä. No viimeinen vaihe on sitten sopeutuminen. Eli sitten kun on, kaikilla kestää se käsittelyvaihe ja ne reaktiot tietyn aikaa, kuka haluaa, tota, saa surra, siis ei ole määrää aikaa ja aikaa, ja kuinka pitkää. Pitää surra. Nimenomaan pitää surra ja ei ole sitä tiettyä aikaa, että minkä ajan puitteissa pitäisi olla surutyö tavallaan tehty. Mutta sitten tulee sopeutuminen, eli sitten alkaa sopeutua niin kun siihen normaaliin arkeen, alkaa hyväksymään asiat ja täällä sanotaan hyvin, että elämän tasapaino palautuu hiljalleen. Se ei kuitenkaan tarkoita hmm. sitä, että niin kuin unohtaa sen asian, mutta tavallaan ymmärtää sen, että elämä jatkuu ja tavallaan alkaa näkemään, <laughs> perinteellisesti sanotaan, tunnelia valon ei, tunnelia valon päässä, valoa tunnelin päässä ja tuota, niin alkaa näkemään niitä iloisia asioita elämässä. Eli kyllä tässäkin, vaikka se nyt tällä hetkellä voi olla, että sulle on joku tietty tilanne tapahtunut, niin se ei kestä ikuisesti. Mun mielestä on hauskaa, että ihan sama mitä tekee, niin mä oon joskus jostakin saanut aivopestyöni niin ilmeisesti tällaisen ajatusmalli, että mikään ei kestä ikuisesti. Eli kuin pahalle se tuntuuskin tässä hetkessä nyt, niin se ei kestä ikuisesti. Jossain vaiheessa se helpottaa ja se paranee se tilanne. Ja niin kuin, että, hmm. että pitää nauttia tavallaan siitä, mitä tällä hetkellä on. On se sitten surua tai iloa. Niin. niin, niin. Kyllä. Itellä on sellainen ajatusmalli tai sellainen lause oikeastaan, mitä mä hoinittelen, niin muutenkin kuin tämmöisessä tilanteessa on sellainen, että mitä sä käytännössä kerrot itsellesi koko aika, niin sitä sä tunnet. Jos sä haluat tuntea surua, niin sit sä keskityt siihen suruun, mutta jos sä haluat tuntea iloa, niin sitten sä keskityt siihen iloon ja sä myös tunnet sitä iloa. Sä et voi, voi kahta asiaa tuntea samaan aikaan. Et sun pitää, tai miten mä teen, ei sun pidä tietenkään näin tehdä, mutta mä teen niin, että mä mieluummin keskityn niihin positiivisempiin tunteisiin. Mä haluan kokea itteni energisemmäksi ja paremmaksi ja näin poispäin. Mä keskityn, keskityn niihin parempiin asioihin, enkä kerro tarinaa, että mä olisin hyvin ahdistunut tai koko aika surullinen tai kokisi jotain vihaa tai katkeruutta tai jotain tällaista. Ei, mä, en, niin kuin, mä en vaan halua kertoa sellaista tarinaa itselleni, vaikka mä voisin. Ja moni varmasti tekee niin, ja en, en yhtään tuomitse. Ja johonkin pisteeseen asti se on varmasti hyvä, hyvä kertoa itselleen, että on surullinen, mutta jossain vaiheessa siitä tarinasta, siitä surun tarinasta kannattaa alkaa kertomaan jotain uutta lukua, ainakin silloin tällöin sinne välille, että miten, miten siitä surusta saataisiin joku muu, muu, tunne, että ei tyydyttäydy siihen yhteen, yhteen ja samaan tarinaan koko aika. Kyllä, Toi Joe Dispenza, mä oon kuunnellut sen kirjoja vähän hiukan ja tota, mun mielestä sillä on hyviä ajatuksia aina tunteista ja tavallaan niistä, että miten muuttaa elämää tai päästä niinku next levelille elämänsä suhteen. Se sanoo näin kirjassa, että sun pitää päästä tietoisesti korkeammalle tasolle, jotta sinä pystyt ö, sen tason tai alemman tason ongelmeen niinku ratkomaan. Ja tämä on mun mielestä kaunis ajatus. Eli meillä on aivoissa tällaisia niin kuin hertsikäyriä, että on delta-aaltoa ja mitä kaikkea nyt aaltoja, niitä oli monta, mä en anna muista niitä, mutta nyt siellä on niin kuin, tällaisia hertsikäyriä. Eli täytyisi päästä niin kuin alaspäin siellä niin kuin hertseissä niin sanotusti, että me pystytään muokkaamaan sitä tämänhetkistä tilaa. Eli jos niin kuin me... Tota, Ajatellaan vaan, että mä haluan nyt olla jollakin tavalla erilainen ja mä haluan tuntea itseni paremmaksi tai positiiviseksi, niin se voi olla niin se on tavallaan tällaista mielen höpötystä ja se harvoin toimii. Eli meidän pitäisi päästä niin jollain tasolla niin korkeammalle tietoisuuden tasolle, eli käytännössä rauhoittaa itteemme tai saada niin läsnäolo enemmän ja sitä kautta niin päästä eri tilaan, voisiko sanoa näin. Niin sitten no. me pystytään pääsemään parempaan olotilaan. Eli mun mielestä se on hieno ja kaunis ajatus, ja mä oon miettinyt ja pohtinut tätä pitkään, että mikä se on se juttu, ja mä uskon, että tässä on se salaisuus. Niin kun tohon kaikkeen tavallaan pysähtyy, rauhoittaa, niin laskee, laskee tota tekemisen meininkiä, tai niin eri tietoisuuteen pääsee, ja sitä kautta sitten hoitaa sen aikaisemman tason ongelmia. En mä tiedä, saako kukaan tästä mitään, ei tämä jonkun mielestä niin kuin yli korvia ja lujaa, mutta tällainen ajatus mulle on niin kuin tullut ja tota, mitä olen lukenut siitä kirjasta tai kirjoista, niin, niin se on jotenkin hieno, hieno ajatus. Hmm, hmm. Tästä päästään aika hyvin siihen, että niitä tunteita ei kannata siirtää mihinkään eikä lähteä heittomerkeissä lääkitsemään millään aineilla, millä saat sen tunteen sekoitettua, esimerkiksi joku alkoholi tai mitkä tahansa päihteet, tätä nostettiin mullekin aikaisemmin esille, että hei hienoa, että sä et niin kuin turvaudu mihinkään pulloon, se ei ole mulla ikinä ollut toimintamalleissa, thank god, mutta moni varmasti sitäkin tekee, ja se on heittomerkeissä helppo ratkaisu, koska se turruttaa sitä tunnetta alkoholi muun muassa. Ja varmasti monet muutkin, vaikka jotkut huumeet tai muut, ei ole tullut kokeiltua koskaan missään tilanteessa ilossa tai surussa, mutta voin kuvitella, että se on, se on silleen helppo keino siirtää sitä tunnetta, mitä ei halua kokea. Ja sitä on paljon nostettu mulle esille, että hei mahtavaa, että sä puhut tunteista avoimesti. Ja kohtaat ne noin suoraan ja näin poispäin, mutta se on mulle niin kuin, sanotaan, että kaikille pitäisi olla luontainen tapa toimia, mutta mä haluan tuntea tunteet sellaisena kuin ne on ja edelleen korostan sitä, että tunteethan on merkki elämästä. Onneksi surua ei tarvitse kokea niin paljon kuin iloa, mutta <laughs> tämäkin on tavallaan vähän tällainen masokistinen, lohduttava ajatus, että Mä en henkilökohtaisesti ole kovin tunteellinen loppujen lopuksi, mutta musta on mahtavaa tälle rehellisesti pitkän pohdinnan jälkeen, niin välillä tuntee oikeasti surun kautta näin voimakkaita tunteita, että hei vitsi, oikeasti jotkut ihmiset saa mussa näin vahvoja surun tunteita aikaan. Ja se on, se on, tosi harvinaista, että joku pääsee sille tasolle satuttamaan mua, mutta se on toisaalta tosi, tosi, tosi arvokas ja opettavainen kokemus mun mielestä, koska mä en, mä en todellakaan oo, voisiko sanoa, helposti satutettavissa tätä kautta. Ja sitä osaa silleen arvostaa, että ei vitsi, mahtavaa, että tämmöisiä ihmisiä on olemassa. Ei varmasti ollut ainut, joka joka pystyy tämän tekemään. Katsotaan, minkä kulman takana se seuraava ihminen tu tulee, ja toivottavasti hän nyt ei tota ihan näin ikävästi, mutta ei sitä koskaan tiedä, eihän sitä tiennyt tässäkään, vaikka kuinka halus luottaa, mutta suru on, loppujen lopuksi hyvä asia. <laughs> niin mä oon itselleni halunnut kertoa. Kerron myös se, että tota, sellaista henkilöä ei enää tule. <laughs> Että ei tule enää sellaista. Ei tule sellaista, joka satuttaa näin. Mm. Ah. Niin, se juurikin tätä tarkoitan. Mm, niin, että mitäs nyt hakemusten laita, että sun pitää olla luotettava. Niin se oli viimekin heittomerkeissä hakemuksessa, mutta ei se, ei, se, ei se ihan toimi niin. Ei se ihan. Sitä ei ikinä voi tietää tästä ihmisluonnosta, että mitä, mitä tapahtuu edelleen haluan korostaa, että tunteista pitää puhua, pidä itsestäsi huolta, puhu ystäville, jos ei se auta riittävästi, niin me ammattilaiselle niillä on sitten täysin erilaiset aseet, mitä esimerkiksi meillä olisi toisillemme antaa. Ei olla alan ammattilaisia, niin kuin alussa sanottiin, mutta alan ammattilaisia löytyy kyllä ja paljon, ja he ovat valmiita auttamaan hyvin mielellään, ne eivätkä varmasti jaa sitä asiaa eteenpäin, mutta ehkä me voitaisiin vähän pohdiskella silleen vielä tota, surun käsittelyä, että mitä, mitä muuta voisi esimerkiksi tehdä kuin puhua ja mennä metsään ja kuunnella motivoivia biisejä <tot> <tukiryhmään> ja liittyä johonkin tukiryhmään tai johonkin tämmöiseen. Ehkä, ehkä me vähän mainittiinkin tuosta mä nostin esille, että se yksi ihminen, niin se ei todellakaan määrittele kaikkea, mitä tulevaisuudessa on edessä, vaan siellä on niitä ihmisiä. Moni, moni nosti sitä esille, että hei, mä en löydä enää ikinä sitä oikeaa, tuntuu niin pahalta ja näin poispäin, mutta hei, hemmetti. Suomessa on 5,5 miljoonaa ihmistä, se ei ole mitään verrattuna sitten koko maailmaan, että hei rajojen ulkopuolelle vaan silmät auki ja seikkailemaan, niin olen valmis löytämään, uskon, että sieltä löytyy se oikea ihminen, varsinkin kun ollaan, ollaan vielä näin nuoria, vanhemmalla iällä, ehkä me ei lähdetä siitä, siitä puhumaan, mutta mä uskon, että Aina voi löytää sen oikean, oli ikä, mikä tahansa. Ja olen monta kertaa elämässäni nähnyt, mitä vaikka Fyssarin hommia tehnyt. Et siellä on, siellä on kaiken näköistä rakkaustarinaa kyllä tullut kuunneltua ja nähtyä. Tota, ei, se ole, ei se ole ikäkysymys. Ei todellakaan. Pitää vaan olla valmis, valmis antamaan mahdollisuus ja valmis löytämään ja etsimään. Et... Kyllä. Ja tämä on hauska, kun... Kvanttifysiikan mukaan siis samankaltaisuudethan vetää toisia puoleensa. Jos, jos siihen on uskomista, niin sit jos sun kaltainen henkilö ei ole todennäköisesti olemassa sellaista henkilöä, jossa, jolla ei olisi samankaltaista henkilöä niin kuin toista, niin kuin, tai samanlaisissa tilanteissa, samanlaisia traumoja mm. ja kaikkea muuta, niin en usko, että sellaista henkilöä löytyy, joka ei olisi samanlainen. Niin, niin tavallaan sekin, että mm. jos tämän tietää, niin ei ole mitään syytä, miksei sitä toista ja oikeeta tavallaan löytäisi koskaan, jos sitä niin kuin mm. mennään niin kuin ihan tällaiselle fysiikkatasolle. Kyllä. Mutta niihin tapoihin. Mulla on muutamia, muutamia juttuja, mitä mä itse toimin, kun mä tunnen vahvoja tunteita. Öö, ensinnäkin mä voin suositella EFT-tekniikkaa, se on sellainen niin kuin emotion freedom technique, ja sen tarkoituksena on niin kuin, naputella kehon eri osia ja hokea tällaisia erilaisia mantroja sen harjoituksen aikana, eli kehossa on erilaisia pisteitä, mistä pystytään naputtelemaan, ja tämä on tosi vanha tekniikka. Roger Gallahar, vai mikä sen kaverin nimi nyt oli, on kehitellyt tämän joskus psykologia tota, Tuota, tuota. eli naputellaan kehon eri tällaisia akupunktiopisteitä ja sitten hoetaan, että hei, vaikka mulla on tätä surun tunnetta, niin mä silti hyväksyn itseni, rakastan itseni ja annan itselleni anteeksi ja käyvään kehoa, kehoa sillä tavalla lävite. Itse mä oon huomannut, että mulla on tosi paljon hyötyä tästä. Ja tota, jos kirjoitat EFT-tekniikka tai englanniksi eft tekniikka ja sitä kautta löydät varmasti niitä pisteitä, mistä, mitä pystyt naputtelemaan mulle se on toiminut hmm. ja on huomannut, että monet ihmiset on saanut ihan valtavan paljon apua tästä, tästä tekniikasta. Se on yksi tapa. Sitten on TFT, vähän samantyyppinen tekniikka. Sitten on myös meditaatiot ja erilaiset läsnäoloharjoitukset ja tällaiset mielikuvaharjoitukset. NLPn puolella on tosi paljon tällaisia mielikuvaharjoituksia, että tehdään, kun yleensä sen tunteen ja sen tapahtuman äärellä on joku tietty mielikuva, koska me ihmiset nähdään paljon mielikuvina asioita. Jos mä sanon koira, ja, tai vaikka sanon, että älä ajattele koiraa, niin sä ajattelet just nyt tällä hetkellä jotain tiettyä koiraa. Niin, niin tavallaan sen äärellä, mikä sulle on just nyt tapahtunut, se tunteen äärellä on tietty mielikuva, niin sitä mielikuvaa pystytään niin kuin, tavallaan pienentämään ja sitä pystytään muokkaamaan ja muuttamaan, että siitä tulee pienempi ja siitä, siitä tulee pienempi tunnereaktio ja sitä kautta niin kuin, se helpottuu se tunnetila. Se on niin kuin mm. esimerkiksi yksi, ja tota, sitten tällaiset niin läsnäoloharjoitukset muut vastaavat, eli just niiden tunteiden tunteminen ja tunnistaminen. Että esimerkiksi mä oon, mulla on tällaisia muutosasiakkaita ollut aika paljon, ja osalle ihmisistä tuntuu niin ne tunteet välillä aina jarruttavan sitä matkaa. Ja ollaan sitten viikoittain niin käyty asiakkaiden kanssa lävite ja mä oon antanut heille tällaisen tehtävän, että jos sulle tulee joku tunnetila päälle, niin... niin tunnistaa, tunnistaa sitä, että mikä se tunnetila se on. Eli jos on vaikka suru, niin tunnistaa, että se on, okei, se on surun tunne. Sitten jos sieltä nousuu vaikka pettymys, niin sitten sanoo äänen ihan pettymyksen tunne. No miltä musta tuntuu? No multa, musta tuntuu ahdistusta. Miltä musta tuntuu? Mua surettaa. Miltä musta tuntuu? Mua surettaa. Miltä musta tuntuu? Mua surettaa. Ja sitten kun se oikea löytyy, niin sitten tuulettaa silleen, että yes, Kiitos. Tavallaan niin kuin kiittää siitä niin kuin kehoa ja elimistöä, että niin on tunnistanut sen tunteen ja opettaa tavallaan uutta toimintamallia keholle. Että nyt se onkin hyvä juttu, että sä tunnistat näitä tunteita. Se on yksi, äh, mitä mä itse käytin aikoinaan tosi paljon. Mä muistan, mä olin äh, just tosi vahvassa tunnetilassa joskus äh, varmaan kuusi vuotta sitten. Ja mä en oikein, mä en oikein pystynyt niinku tekemään mitään niinku sen tunnetilan kanssa. Mä olin ihan jumissa ja mulla oli tosi tärkeä päivä tulossa. Ja tota, mulla oli just jonkun... Puolison kanssa ollut joku tosi vahva riita ja tyyliin vastaavaa. Ja että mä soitin mun mentorille, joka on opettanut näiden tunteiden kanssa paljon, ja hän sanoi, että no hei Joannes, kuvittele itse sellaiseksi mahdollisimman pieneksi. Ja sitten mä kuvittelin itse nuppi, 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 Neulan nuppineulan kokoiseksi, että mä olen nuppineulan kokoinen. Ja mä kuvittelin itteni nuppineulan kokoisena ja se sanoi, että kato ympärille, miltä se nuppineulan kokoisena näkyy niin kuin maailma. Ja sitten sanoi, että se sano on joku isompi asia. No sitten mä sanoin joku kännykkä ja taas piti kuvitella sen kokoisena auto, lentokone, maapallo, avaruus. Ja aina joka kerta tuntee itsensä sen kokoisena kuin on. Eli jos avaruus, niin kuvitellaan, että on avaruuden kokoinen. Ja sitten sen jälkeen mennään niin kuin maailmankaikkeuteen, että on joka puolella. Ja sitten sieltä tilasta käsin, kun katsoo sitä ongelmaa ja sitä tilannetta. Että tuolla on maailmankaikkeus, tuolla on miljardeja tähtiä, siellä on niin planeettoja ja ihan valtavasti kaikkea. Niin, niin sieltä tilasta käsin, kun katsoo sitä niin kuin omaa tilannetta ja sitä ongelmaa, niin tuntee itsensä aika pieneksi ja rupeaa Joka kerta se käy, kun tekee tämän harjoituksen, niin rupeaa että ei hittoa, Tässä tälle ei tässä nyt vaan kävi, ja no nyt mulla on parempi fiilis. Se saa jotenkin jäseneltöön niitä asioita, asioita niin kuin päässä paremmin. Sitä mä käytin paljon, ja nykyisin ei tarvi enää kuin yhden kerran tehdä se tavallaan, niin kuin ottaa heti mielikuva, että pieni, kuvitella se, ja sitten suurentaa niinku maailmankaikkeuden kokoiseksi ja katsoa sieltä kulmasta sitä asiaa, eri perspektiivistä. Ja mitä mä puhuin sitten Joe dispensan tietoisuuden muuttamisesta, että mennään korkeammalle tasolle, niin tämä on vähän niin kuin se, että mennään sinne vähän niin kuin isompaan perspektiiviin ja katsotaan sitä asiaa sieltä käsin. Tämä voi auttaa liikunta. Älyttömän mm -hmm. hyvä tiedetään liikunta. Joo, liik mä oisin, mä oisin halunnut nostaa tuon liikunnan kanssa tuohon. Ja niin kuin aikaisemmin sanoinkin, itsellä on se kävely, mutta siis muutenkin kaikki aktiivinen fyysinen harrastaminen, mikä sulla nyt ikinä onkaan se oma, oma laji, niin älä todellakaan jätä sitä pois, koska fyysinen aktiivisuus on mielenruokaa myös yhtä lailla Kyllä. sitten kuin se puhuminen sun muu. Että se yhtä lailla tai enemmänkin jossain tilanteessa saattaa tuoda niitä hyvän olon tunteita ja samaan aikaan pystyt hetkeksi heittomerkeissä unohtamaan ehkä ne surullisimmat, päällimmäiset ikävät tunteet. Ja se on välillä myös ihan hyvä, että et mietit koko aika niitä, niitä ikäviä asioita. Et fyysisen terveyden eteen todellakin kannattaa nähdä vaivaa. Itellä nyt tässä tällä viikolla se kävely on ollut ainut liikunta mitä on järkevää tehdä, koska Mä en ole nukkunut kahteen yöhön ollenkaan ja sitten haukottelee kaiket päivät ja nyt jos mä menisin jotain raskasta kuntosalitreeniä tuonne tekemään, niin se olisi niin kun todennäköisesti virhe, koska kroppa käy jo niin ylikierroksilla muutenkin, niin ei se todennäköisesti sitä auttaisi, jos mä nyt lähtisin vetää tuonne jotain raskasta mavetreeniä. Päinvastoin sitten tuo kävely on todella todella hyvä ollut. Ja ajatukset juoksee paljon paremmin kävellessä. Se on, se on, jotenkin kumma juttu. Kyllä. Liittyen kaikkeen. Siis työntekoonkin ja ihan kaikkeen. Ei tarvi tunteita käsitellä, mutta muutenkin. Jos haluat uusia ajatuksia, niin lähde kävelylle. <sum> Juuri näin. Juuri näin. Ja ehkä... ehkä Yhden jutun nostan tähän ja sitten saa Joonas puhua, jos on, jos on jotain vielä mielessä, mutta että se, että meilläkin on Joonaksen kanssa tulossa tapaaminen tässä about kuukauden sisällä, ja mun mielestä se on todella hienoa, että mä pystyn laskemaan päiviä johonkin tommoseen hauskaan merkitykselliseen ja niin kuin, iloiseen tapahtumaan. Ei nyt ole ihan etelän matkasta kyse vielä, mutta <tuh> kuitenkin sellainen joku asia, mitä odottaa tulevaisuudessa, todella todella tärkeää, että mulla ei ole kalenteri tyhjää pelkästään tässä seuraan kuukauden, ja että voi vitsi, että pitää näiden neljän sisällä tapella täällä yksikseen, vaan että siellä on jotain muutakin luvassa, että se on niin kuin todella positiivinen ja energiaa tuova, tuova, tekijä, ja semmoista aktiviteettia ja asioita, mitä odottaa, niin kannattaa kyllä niin kuin järjestää tämmöisessä hetkessä. Kyllä. Eli mä ootan sitä, että mä näen sut face to face, äijä. On muuten mahtavaa oikeasti. Tulee tänne näin ei-ihmisten ilmoille ja, ja te... keskelle metsää. Keskelle ei mitään ja Ai että, odotan kyllä innolla. innolla myös. Siitäkin on hetki. Niin, siitäkin. siitäkin. on hetki, kun viimeksi ollaan nähty. Jotenkin tuntuu, että se aika menee todella nopeita ja niin kuin pitää lyödä oikeasti aina lyödä. Lyödä lukko aina niin kuin, tota, etukäteen, että milloin näkee ja nähdä vaivaa sen suhteen. Mm. Saa hyviä fiiliksiä. Kyllä se on tärkeä. Vaikka sitä ei tällä hetkellä vielä voi käsin kosketella, niin se on kuitenkin mielelle tosi tervetullut. Koskettelisitkö sinä minua käsin vai? No, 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 no. Sulla on sormut sormessa, se menee pettämisen puolelle. Jätetään se pois tällä kertaa älä, äläkä päästä sitä sormuksen toista puolta menemään. Kyllä. mä en halua tulla teidän väliin. mä en ole sellainen, sellainen henkilö, että Ei. hoitakoon kaikki omat suhteensa ensin, ensin rappiolle. Että mä, mä, en ole, mä en ole siihen, siihen, missään, missään yhteyksissä. Kiitos. mä olen tätä elämääni miettinyt 28 vuotta ja mä oon katsellut miehiä, mutta mulla ei edelleenkään viisari värähdä miehiin, niin ei ole pelkoa että siellä tulee meidän, meidän kahden väliin kyllä. No niin, se on ihan hyvä kuulla, uskaltaa, uskaltaa sitten ilmestyä ja ovelle jossain vaiheessa. Tuleeko meillä mitään, mitään järkevää tämän, tämän, asian tiimoilta vai pistetäänkö, pistetäänkö paketti ja jatketaan itkun itkemistä? Niin, ei, ei, mulla aina katsoa tässä muuta, että mä haluan muistuttaa, että tunne, suru, ilo, mikä tahansa muu, niin ne on tunteita. Ne ei, ne ei sinua luultavasti, tai mistäs minä tiedän, mm. mutta ne ei sinua niin kuin tapa. Tunteet ei tapa. Jolloin... Tunteet ei tapa, kun osaat niitä käsitellä oikein. Kyllä, ne ovat tunteita, ne saattaa vääntää ja tulla fyysistä tuntemusta ja kaikkea muuta, mutta ne ei tapaa. Mm. Ja silloin, jos ne ei tapaa, niin ne vahvistaa. Kyllä se on. Tämän. Pääsit senkin kliseen heittämään sinne, voi hemmetti. <coughs> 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 mutta se on, se on ihan totta, että nämä kaikki tämmöiset kokemukset, niin nämä vaan vahvistaa. Näistä pitää ottaa oppia, näistä pitää ottaa ne parhaat puolet, parhaat kokemukset, kantaa niitä eteenpäin ja uusiin suhteisiin ja oot sitten valmiimpi, vahvempi, parempi käsittelemään omia tunteita sekä ehkä sen toisen tunteita siinä, siinä samalla. Tämä on mun mielestä niin kuin tunteista puhuminen on pelkästään vahvuus, olit mies tai nainen, kuka ikinä, niin uskalla sanoa ne tunteet ääneen, uskalla kokea ne, uskalla tunteenne ja uskalla ottaa niistä oppia ihan sama, mitkä tunteet siellä nyt on päällimmäisenä, niin opis, opii hyödyntämään niitä ja kokemaan ne omalla tavalla. ja otat, otat kaikesta sellaisella yksilöllisellä, yksilöllisellä tasolla koppia, että enhän mäkään tässä keskustelussa Joonakselta on ottanut mitään sellaisia vihjeitä, että Joonas on sanonut, että hei Aaro, sun pitäisi tuntea näin, mun ei Joonas pitäisi tuntea niin, vaan mä tunnen näin. Mä ja sanoisi. kuka, niin, kukaan ei voi kertoa sulle, että miten sä tunnet, vaan sun pitää ottaa, ottaa, ottaa siitä koppia ja näiden keinojen avulla <käsitellä>, käsitellä niitä tunteita. Se on tosi vaikea loppujen lopuksi, niin kuin Joonas aikaisemmin sanoikin, että jos meitä ei opeteta käsittelemään niitä tunteita, niin ei me osata yhtään toimia, toimia niissä ihan sama mikä, mikä, se tunne on. Kyllä. Tämä oli loistavaa. Mun mielestä mahtavaa puhua miesten kesken tunteista. En, en, siis, en halua nyt niinku mitenkään naisia. Naistenkin kanssa on mahtavaa keskustella. Myös eläinten kanssa on mukava keskustella kaikkien puitten kanssa. <tys> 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 Eli pointti oli tavallaan se, että oli kiva keskustella näin, voiko sanoa enää nykypäivänä näin miehenä kun tuntuu, että... Sanotaan nyt kuitenkin miesten kesken. No, miesten kesken. Mm. Kun... Mm. Mm. Oli kiva keskustella tästä aiheesta. Ja... Kiitos, Tunteista on... Joo, kiitos Jonas. Tunteista on kiva puhua, vaikka se ei ole helppo aihe, mutta oikeasti mitä paremmin pystyt jäsentelemään ja muodostamaan ne sanat sun mieleen, että mitä sä oikeasti tunnet, niin... En paremmin sä pääset elämässä eteenpäin, sen vahvempi susta tulee, näin se vaan on. Tarinan loppuun. Haluan kiittää sinua yhteisestä matkasta. Kiitos siitä, että lähdit mukaan tähän seikkailuun. Toivon näkeväni sinut mukana myös seuraavassa luvussa. Muistutuksena. Kaiken saavutuspodcastiin liittyvän löydät osoitteesta arhuttunen.com. Sieltä löydät myös paljon muita, mielenkiintoisia ja unohtumattomia tarinoita sekä arvokasta sisältöä. Astu mukaan tarinoiden maailmaan. Palataan taas pian uusien tarinoiden parissa, sillä välin. Valitse itse, tarinasi suunta ja onnea seikkailuihisiin.